kattelin mun TikTokia ja yksi mun julkaisu oli saanut nyt 2000 katselukertaa. Niin mulla on tullut sieltä notifikaatio. Julkaisusi on saanut 2000 katselukertaa. Olet tehnyt hyvää työtä tavoitteidesi saavuttamiseksi. Nämä sosiaalisen median alustat sanovat suoraan, että se on työtä, mitä nämä julkaisijat tekee. Ilmasta työtä, että jengi hengailee näissä sivustoissa ja ilmaiseksi tekee sisältöä näihin paikkoihin. Ja sit varmaan joku 2 ihmistä 5 miljardista saa siitä oikeesti fyrkkaa, kun sit se on semmonen koukku kaikille muille, että kaikki muut luulee, että jos minä vaan teen tarpeeksi hauskan videon, niin joskus sitäkin katsotaan 5 miljardia kertaa. Ja joskus minäkin saan tästä kaikesta 200 euroa vaivan palkkaa. Tavallaan ihan pimeätä, mut täällä mäkin vaan nyt sitten sitä mieltä mä oon, että ei näissä sinänsä älylaitteissa ja sosiaalisissa medioissa internetissä sinällään ei oo mitään pahaa. Ei älylaitteet ja internet on mun mielestä pilannut ihmistä. Ihminen on pilannut internetin. Alunperinhän internet on ollut vapauden, tasavertaisen tiedon jakamisen projekti. Se valta on nykyään liian keskittynyt, että nää hemmot, Mark, Elon, Jeff Bezos, näillä on ihan helvetisti valtaa, koska ne hallitsee näitä alustoja. Niin se on se asia mun mielestä, mikä on mennyt pituralleen.